tulleet moikkaamaan meitä tänne. Ja nyt kuulkaas, me ruvetaan ottaa heti porukkaa sisällä. Meillä on aika kiireinen aikataulu tässä, mutta ei anneta se häiritä tätä kimalteista juhlatunnelmaa. Ja mehän ruvetaan ottaa meidän ihania, karismaattisia näyttelijäkollegoita sisälle ensimmäisenä Esko Eerikäinen. Hei Esko, mikä meininki? Ihan loistava meininki. Mikä täällä on meininki? Seuraavana vuorossa Tiia L. Hei Tiia, mites on nää synttärihumut mennyt? No, ihanaa, ei tiedä mitä sanoisin. Mä oon ihan samaa mieltä. Kyllä. Ei mitään muuta kuin sinne vaan moikkailemaan faneja ja kiertämään vähän ympäri. Seuraavana vuorossa Raimo Grönberg! Eva! Mahtava meininki. Hei Gröna, mites mennyt synttäriksi? Jee, Raimo Grönberg, hyvä naisten ja herrat. Seuraavana vuorossa Miska Haakana. Hyvä Miska Kino. Onks tänään täysillä maali? Tänään täysillä maali ja maalin yli ja maalista huti. Tämä kuulostaa todella hyvältä. Ja olkaa hyvä sinne memoriastuvan faneen. Ja seuraavana meillä vuorossa Konsta Hietanen. Ja Konstalta maa syleilevä lähestyminen. Mies suurella sydämellä. Konsta, mitä meininki tänään? Hyvä meininki päättyy asti. Yes! Mahtavaa! Ja sitten Timo Jurkka! Hyvä Timo. No niin, mitäs näin veteraanin sydämellä? Miltä synttärit tuntuu? Hyvä. Loistavaa! Yes! Mahtavaa! Ei muuta kuin eteenpäin ja seuraavaa kaveria sisälle. Iki-ihana Oona Kare! Mahtavaa! Täällä hieman jopa Hollywoodis glamouria täällä kun fanit ja näyttelijät kohtaa. Oona, mikä meininki tänään? Älä yritä karata mihinkään. Sano jotain fiksuja filmaattista. Kaikki katsoo sen, kaikki kuva on nyt. Kiva iltaa sulle Oona. Ja sitten seuraavana vuorossa Teemu Lehtilä. No niin Teemu, millä mielellä? Nyt salkkana tänne paljon takana, niin miltä tuntuu myös nyt? Oikein hyvä. 25. Mahtavaa, me ollaan ylpeitä siitä. Käy moikkaa Teemu siellä perällä faneja vielä. Niin. Sitten vuorossa Tuuli Mattila! No niin, ja seuraavana meillä vuorossa Axel Miljan. Ihan sellainen fiilis kuin Johnny Depp olisi kävellyt tänne lavalle. Seuraava coolin näköinen toi kaveri. Ja seuraavana meillä vuorossa Tuure Taskinen. Hän tunnetaan nimellä myös Pikku Nikkinen. Tuure, mikä meininki tänään? Mä oon ihan samaa mieltä. Mahtava meininki. Ja seuraavana vuorossa Saksa Tuomaa. Hyvä Saksa, millä mielellä tänään? Aivan mielettömän ihanalta. Kiitos, että olette kaikki täällä. Eiks näytä ihanalta, kun meillä on näin paljon uskollisia ja rakastavia faneja täällä? Kyllä. Suuren suuri kiitos kaikille. Kiitos! Meillä on vuorossa Pia Bäckström. Ihanaa lisää Hollywood-glamouria tänne saavuttelemme synttärilatteelle. Pia, eikö se ole ihanaa olla täällä? Millä mielellä? Tää on ihan mahtavaa. Teitä on niin monta täällä. Ihanaa koattelu. Hei, mahtavaa! Jatketaan eteenpäin meidän esittelykierrosta. Ja seuraavana vuorossa Sofia Lehtinen. Moi Sofia, mikä meininki just nyt? Tunnelma on katossa. Onks jännittänyt tänään? Totta kai. Yes, nyt hyvää latausta kaikilla. Ja sitten Elmeri Ylärautio. No niin, ja sinne vauhdilla vaan Elmeri menee eteenpäin, mutta jäi kuitenkin haastateltavaksi tähän. Elmeri, mitkä näkymät sieltä ylhäällä?
Erittäin hyvät, mahtavaa nähdä paljon ihmisiä. Ihanaa, että kaikki olette täällä. Eikö se siistiä? Tää on ihan mahtava tilaisuus. Ole hyvä, käy moikkaamassa siellä vielä perällä faneja. Seuraavana vuorossa Sami Some! No moikka Sami, millä fiiliksellä just tällä hetkellä? Ihanat fiilis. Eiks niin? Tää on ihan mahtavaa. Perällä ja viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, Aida Pampani! Noniin, moro. Onks Yppri fiilikset? Ihan mielettömän makeeta, että meillä on näin ihana jengi täällä tullut moikkaamaan meidän synttäripäivänä. Niin munkin mielestä. Käy aina vielä moikkaamassa tuolla perällä. Eli nyt mä haluaisin kertoa teille kaikille, että me tullaan tekemään tämmöinen erikoinen movie tässä ihan kohta. Eli olkaa ystävällisiä, pysykää paikoillaan. Tässä tulee pientä tämmöistä hampaamista, mutta tuolla ylhäällä olevat näyttelijät tulee Monikan johdolla kohta moikkaamaan teitä tänne alas. Ja me mennään tämän ryhmän kanssa takaisin tuonne ylös. Ja sitten sen jälkeen me tullaan kaikki vielä tänne uudestaan alas. Ne on kaikki näyttelijät paikoillaan, niin me lauletaan paljon onnea vaan niin, että se katto lähtee irti. Ja sitten siitä päästään jatkamaan ja sitten voitte pikkuhiljaa siirtyä saleihin. Mutta ottakaa maltillisesti hetki tässä näin. Sitten moro, miten menee siellä? Okei, ihan pieni hetki. Lähdetään kohta siirtymään tuonne yläkerran suuntaan. Ja kohta sieltä tulee lisää meidän iki-ihania näyttelijöitä teitä moikkaamaan. Eiköhän me lähde tästä näin, mutta ei ihanaa, että olette täällä. Nähdään hetken päästä. Onks tää jotain? Kiitos paljon. Hei, aivan fantastista nähdä, että teillä on tällainen hirvittävä määrä. Vielä enemmän kuin yläkerrassa me käytiin siellä pyörittämässä. Hei, mä en aio todellakaan pyöriä täällä yksin, vaan eiköhän me oteta tänne lisää jengiä paikalle. Sieltä otetaan ensimmäisenä Esko Polero. Ja Jarmo Poski tulivat näköjään luona sieltä. Mahtavaa. Mahtavaa. Hei, ihan pakko kysyä nyt teiltä. Mä kysyn nyt ensin vaikka Jarmo sulta. Miltä tuntuu, kun Salatut elämät on nyt täyttänyt 25 vuotta? Mikä on se päällimmäinen tuntuu? Elämme historiallisia aikoja. Tämä tuntuu hienolta. No entäs sitten Kove, jos sä vertaat nyt esimerkiksi tätä vuotta 24 ja sitä 99, kun laitettiin homma käyntiin, niin mikä asia on silleen muuttunut? Mikä on iso asia, mikä on muuttunut? Missä mun Laitela on muuttunut vähän säyseämään? Erittäin hyvältä näyttää. Joo, paljon on vettä virrannut Vantaanjoessa kyllä, mutta elämä voittaa. Kiitos teille siitä, fanit. Otetaan lisää porukkaa. Johanna Anttila. Hei Johanna. Mitäs, ootko jaksanut hyvin tänään? Erittäin hyviä. Siis itse mikä katsotaan teitä. Mahtavaa. Otetaan lisää jengiä, niin ei tarvitse olla täällä. Katsotaan. Sieltä tulee Anna Rimpelä, meidän poliisitiimiin vahvistusta. Hei Anna. Sä oot pyörinyt paljon tuolla stand-up-lavoilla. Miltä tuntuu olla nyt täällä niin näyttelijänä Salkkareiden rivissä? No aika jännä, koskaan ei ole hurrattu näin paljon kuin mä tullaan. On mahtavaa. Mahtavaa. Ihanaa olla täällä meidän kanssamme. No sitten seuraavaksi Eeva Päivä. Tunneko te Jukoja sieltä? Okei, teidän näin. Anna kiitos Tommi Tauroa. Tervetuloa Punasalmeen. No niin, täällä on
kiitos siitä. Mä tulin tähän teidän väliin hetkeksi. Sinne päin. Ei niin kuin aina. Joo. Hei, mä kysyn sulta nyt Tommi, sä oot kuitenkin alkuperäisnäyttelijöitä, niin no lähes tulkoon. Miltä tuntuu nyt, kun on 25 vuotta painanut menemään? Niin kuin ne äsken sanoin, 25 vuotta painanut. Nuorekashan tuollainen otti. Hyvä juttu. Sitten otetaan seuraava pari uunista ulos. Eli siellä on Jarkko Miettinen ja Elita Susi, olkaa hyvä. No niin, Jarkko, tuuppa sä tähän ensin. Tuolla yläkerrassa saatiin jo aikamoiset hurraukset aikaan. Mä haluan sen lauseen kuulla sun suusta, ole hyvä. Mä olen tämän firman toimitusjohtaja. Leita, onko sulla ollut hauska päivä tänään? On aivan ihanaa. Kiitos kaikille, kun olette tulleet tänne. Odotatko sitä juhlaa näytöstä, joka kohta näyttää? Erittäin paljon. Toivottavasti tekin. Joo, hyvä. Sitten jatketaan, ketä sieltä tulee seuraavaksi. Sieltä tulee Laitelan porukkaa, sieltä tulee Pete Lattu ja Mersi sanoo Hanni Laitela. Tarkoitan tietysti Ronja Alata. Tervetuloa. No niin, no pakkohan mun on sulta nyt kysyä, kun te olette ollut siitä pyörittämässä mulle 99 vuodesta asti tätä sarjaa, niin miltä tuntuu, kun 25 vuotta ollut mukana tässä sarjassa? No, just tuossa laskin, että mitä 30 000 kohtausta varmaan tehty, että kyllä se alkaa jo tuntuu. Ei, no mutta jaksaa, eiks niin? Tää on huikea päivä. Mitä sä luulet, Ronja, pyöritetäänkö tätä sarjaa vielä seuraavat 25 vuotta? Jos on meistä kiinni, niin varmasti kyllä. Ja jos on teistä kiinni, niin miten sitten sanotte? Mahtavaa! Hei, sitten sieltä vielä Maarit Poussa, Vivi Wallström, tulkaapas tänne näin, heittäkääpä kelloa. Tulkaa tänne mun viereen, mä kysyn vielä hyvät kysymykset. Hei, hyvät kysymys, tarvitaan kysymykset. Mitäs mä nyt keksitään? Näytät kauniilta, rakas TV-tyttäreni. Mistä sun mekko on, kerropas? Riikka Couture. Kyllä. Tuo on tosi kaunis. Onko sun jetlag? No aietta onko? On vaan ihan. Mut onneksi sä oot täällä meidän kanssa. No Maari Poussa, onko sulla ollut hauska päivä? No siis täällä on vasta alussa, mut hän on olette täällä, niin paljon synttärivieraita, hyvä tyyppi! Totta muuten harvoin on juhlasynttäreillä näin paljon porukkaa, että nyt saadaan nauttia siitä. Sitten otetaan sieltä vielä Otto Mäkelä ja Emma Nopan. Heittäkääpä hello meidän koneille. Hei Emma, sä kerroit tuolla yläkerrassa, kun on pakko jakaa tää myös tämän kansan, tämän alakerran porukan kanssa. Nimittäin kerro tosta sun puvusta. Elikkä siis 5 vuotta sitten, kun oli Salkkareitten 2D-risteily. Ketkä oli risteilyllä muuten? Onko täällä kädet ylös? Siellä on muutamia käsiä, loistavaa. Joo. Niin mä ostin tän hollarin sieltä Tukholmassa, eli tossa on Purnamiikko, sulkeutunut. Se on erittäin upea. No Otto, onko ollut kivaa tänään ja odotatko, mitä odotat juhlanäytökseltä, juhlajaksolta? On ollut tosi kivaa. Mä odotan hyvää juhlajaksoa ja kivaa iltaa. Hyvä vastaus. Hei, tässä me nyt ollaan. Tässä on hyvä meininki ja kohta me varmaan ruvetaan yhdistymään niin, että saadaan kaikki näyttää. Mutta jos haluatte napsia nyt, me asetutaan tämmöiseen riviin tässä. Katsotaan tavallaan tuonne meidän tiedottajaan päin. Me odotetaan, että yläkerran väki tulee tänne alas. Niin justiin, niin. Sitten kun yläkerran väki tulee alas, niin silloinhan me saadaan kaikki kasaan, eikö niin? Ja saada siitä yhteiskuva sitten, kun kaikki on kasassa. Hei, nyt tässä sen aikaa kun odotellaan, niin olisiko jollain teistä yleisöstä joku kysymys, mitä te haluaisitte kysyä meiltä, joltain meistä, jotka on tässä. Täältä löytyy yksi kysymys. No niin, kerro ensin kuka oot ja mistä oot? Mä oon Jay ja mä oon Lahdesta. Ja mä haluaisin kysyä, että mikä on ollut, no lähinnä niinku Viviltä haluaisin kysyä, että mikä on ollut lemppari kohtaus tehdä? Tai juonenkäänne. Lemppari kohtaus tai juonenkäänne, Vivi Wallström.
No lemparikohtaus on varmaan ollut Miran ja Violan rakkaustarinan ensimmäinen suunnitelma. Niin se on paikallinen mieleen, se on ikoninen hetki. Hankoni storylineissa. Kyllä. Ihanaa. Eli tää ottaa ehkä vielä yksi kysymys. Moi, mun nimi on Ajai ja mä oon ensinnäkin nopea. Mä oon seurannut Salkkarit 8 vuotta ja mä haluan nyt esittää sekä kysymyksen että kiitoksen tuolle Miettisen Jarkolle ensinnäkin siitä, että mä oon saanut tutustua häneen monesta eri kautta. Ja nyt mä haluan kysyä Jarkolta, mitä mieltä oot siitä, että kaikesta huolimatta, esteistä huolimatta, niin mä pääsin tänne paikalle, vaikka aluksi mä meinasin jättää tulematta. Mä haluan sitä kysyä nyt Jarkolta. Toistatko vielä kysymys? Sen, että mitä mieltä Jarkko oot siitä, että mun esteestä huolimatta mä päätin tulla, vaikka mä aluksi meinasin, että mä en tuu tähän tilaisuuteen. Ihan mahtavaa. Ihan mahtavaa, että sä oot päässyt tänne paikan päälle. On mieletöntä, että sä oot täällä muiden joukossa. Ja ihan mahtavaa teidän kaikkien kanssa juhlia tänään tässä yhdessä tää tilaisuutta. Ilman teitä tätä sarjaa ei olisi. Pienet aplodit teille! Nyt katsotaan vähän, että mitä saadaanko toi yläkerran jengi tänne näin, niin saadaan tosiaan... Niin, joo, hyvä kysymys tuli täältä. Nostakaapa kaikki kädet ylös, jotka olette nähneet joka ikisen Salkkari-jakson. Ei voi olla todellista. Tää on aivan huikeeta. Antakaapa itselleen aplodit kuulkaas. Aivan mieletöntä. Kyllä. No, otetaanko vielä? Oliko täällä jollain vielä joku kysymys, joka oli sitten halunnut? Olisiko saanut kysyä jotain, se oli vaan käsi ylhäällä. Kuinka kauan Salkkarit jatkuu vielä? Mitä me vastataan tänne? Ei me tiedetä. Esko Kolero, jatkuuko Salkkarit vielä seuraavat 25 vuotta? No, tänä päivänä pitää näitä katsojia tuottajia katsoa, että jos tällä tavalla pysyy niin kuin se on pysynyt 25 vuotta, niin 25 vuotta aina. Pidetäänkö se sellaisena minimitavoitteena? Sehän voisi olla hyvä. No joo. Tolle Samille, että tulkaa alas. Sami! Nyt taitaa lähteä. No niin. Nyt me tulee sieltä, hyvä. Eli saadaan koko porukka tänne. Kyllä. Siis voi miten jännittävää oikeesti lähteä teidän kanssa kohta katsoa tuota juhlanäytöstä. Mä oon itse nähnyt sen ja se on oikeesti tosi hyvä. Nyt mä laitan teidän odotukset kauhean korkealle, mutta se on ihana, se on koskettava. Siinä tapahtuu hurjia asioita, joten ihanaa päästä kohta katsomaan se teidän kanssa tuonne saliin. Joo! Sieltä alkaa valumaan. Miten me mahutaan tähän? Onko se hyvä? Ketä täältä tulee? No niin. No niin. Esko voi! Hyvä lähde poika! Lahti! Lahti! Aplodeja! Saisiko vähän aplodeja? Mitä? Okei, niin tulkaa, rakkaat kollegat, tulkaa hieman tänne pienelle, niin saadaan vähän pienempi rivi aikaiseksi vähän tilaa. Venäjältä päin, sumppuun, ja hei nyt alakerta. Me lauletaan tässä tennispalatsissa 2 kertaa. Paljon onnea vaan Salkkarit, ja nyt on teidän paikka, koska kohta kun me lähdetään lauluun, niin me lauletaan niin lujaa, että takka repee ja synttäritunnelma, kaikista synttärikakuista menee kynttilät sammuksiin. Ja tietäkää, että me lauletaan, eikö niin, että me lauletaan täällä alhaalla kovempaa kuin noilla ollaan tuolla ylhäällä kohta? Ollaanko me valmiita? Monika, nyt Ollaan valmiita. Selvä homma. Ollaanko me valmiita? Ollaanko me valmiita?
mikä tunnelma täällä on. Aivan kylmykset menee koko kropassa. Ihanaa, että olette täällä. Hei, seuraavaksi me tehdään nyt niin, että me siirrytään tämän ryhmän kanssa tuonne yläkertaan vähän laulamaan skavalaulua. Ja te voitte alkaa pikkuhiljaa valmistautua sinne omiin saleihinne, missä te tämän meidän erikoisjonksun ja livestreamin tuutte näkemään. Ja sitten sinne saleihin tulee myös vielä teitä erikseen moikkaamaan arvonnolla valittuja näyttelijöitä. Mut hei, ihanaa, että olette täällä. Nähdään hetken päästä. Ja vielä piti sanoa, että saleihin viimeistään 17.45. Silloin pitää olla pekut penkissä. Hyvä. Nähdään. Moi! Ihan kun mä sanoin. Okei. Hei, ihana nähdä teidät kaikki täällä. Tää on siis ihan mahtava päivä ollut meille jo tähän mennessä, että me ollaan ollut niin mahtavia kohtaamisia teidän kaikkien kanssa ja ollaan saatu muistella kaikki niitä hyviä hetkiä, mitä meidän niin kuin 25 vuoden aikana ja sillä kukin on sarjassa mukana ollut, mitä kaikille on tapahtunut ja muuta. Täytyy sanoa, että lämmittää ihan hirvittävän paljon sydäntä. Lämmittää joo todellakin, mutta mun täytyy kyllä sanoa, että mua myös vähän jännittää nyt. Ei nyt kun te ootte siellä, mutta kohta kun saadaan striimit päälle, ei siinä ei pare hirveästi miettiä, että siellä on lähes 8000 suurin piirtein silmäparia tuijottelemassa. Onneksi mulla on Sami sut tässä vieressä, koska sä oot näitä juontohommia tehnyt paljon aikaisemmin, niin sä oot mun tukijaturva. Ja sitten myöskin tietysti te täällä paikan päällä, että te ootte tässä meidän kanssa. Monikan tukijaturva. Eli suomeksi sanottuna nyt me jauhetaan Monikan kanssa tässä P-askaa. Siihen asti kun striimi alkaa. Mutta musta se on jotenkin niin hienoa, että se pikkuhiljaa jännitys tiivistyy kohti striimiä. Kysymyksiä, mitä ihmiset on heittänyt, salatut elämät porukalle ja niitä vastauksia. Ja sitten pikkuhiljaa kohti meidän juhlajaksoa. Me ollaan nähty se Monikan. Me ollaan nähty. Se oli kyllä. Se oli kyllä tosi hienoa, että nyt niin kuin vähän sillain, se on aina kun menee katsomaan mitä tahansa uutta ohjelmaa tai näin ja joku puhuu, joo se on kauhean korkeat odotukset, mutta siis oikeesti kyllä käsi sydämellä voin sanoa, että on upea juhlanäytös meillä tulossa. Mites tälleen kun miettii, niin oliko teidän vaikea saada lippuja tähän näytökseen? Kuka oli? Käsi ylös, kuka oli silleen herkillä heti ensimmäisenä siellä joukossa ja aika moni. Hyvä meininki. Se on oikea asenne, just noin pitää tehdäkin. Kenellä kaatui tietokonesysteemi ja heititte läppäri ikkunasta ulos? Tunnustakaa kotivakuutuksen vaan, se on Nikkisen neuvo. Siellä on muutama. Hei, voisin kirjoittaa sellaisen kirjan Nikkisen neuvot. Siis takuu varmasti huonoja elämänohjeita kaikille, mutta elämä on aika rasvaa. Kyllä. Tee se. Joo, kyllä. Tällä puheella. Älä kerro 5 vuoden päästä nähdään. Tee se. Mahtavaa. Täällä on joku heitellyt jo popparia tänne lavalle meidän striimiin. Kehtaattekin. Joo, kyllä. Se on ihan oikein. No niin, Soska, missäs me mennään? Meillä on paikka 14.15. Hyvä. No niin, okei, mulla on vähän aikaa ohjella, missä on 14.15. Joo. Mitäs tää merkki? Pano, missä päin? Pano, missä päin? Missä? Näytä kädellä. Siellä. Hyvä. Minuutti. Antaako joku sitten? 5. Hei, mikä tää oli? Onko se Haluttu miljonääriksi? Onko siinä tommonen? Ja väärä ohjelma. Unohtakaa. Pyyhikää yli. Perukaa toi. Sekoita mun päätä nyt yhtään enempää. Mutta tavallaan te ootte niinku miljonäärejä, koska te ootte päässyt tänne pääsaliin. Salkkareiden 25 vuotta.
30 sekkaa. Meidän pitää keskittyä, nyt loppu tää lörpöttely. Kolme, 2, 1. Hyvää iltaa, rakkaat, ihanat ihmiset. Ja tervetuloa Salattujen elämien juhlalähetykseen täältä Tennispalatsin Aisen salista. Mikä valtavan ihana kunnia ja ilo saada jakaa teidän kanssa tämä fantastinen ilta. Vai mitä Monika? Se on just näin. Sydämellisesti tervetuloa myös mun puolesta. Teitä on täällä yhteensä 8000 silmäparia seuraamassa sekä täällä Helsingin Tennispalatsissa että Finkinon elokuvateatterissa. Eli 36 salissa yhteensä ja se on huikeeta se. Tässä vaiheessa kiitokset myös tapahtuman toteuttamisesta Fremantlen lisäksi MTVlle, Finkinolle ja Pulp Agencylle. Ja Sami, tiedätkö mikä muu on huikeeta mun mielestä? En tiedä, Monika. No se, että mä pääsen juontamaan tätä tilaisuutta just sun kanssa. Mahtavaa. Ja hei, kiitos todella paljon. Mun mielestä tässä illassa on niin jotain erikoisen ihanaa, että kimmelyksen voi tuntea jotenkin jopa käsin. Siinä on ihan oikeassa. Mut hei, nyt ennen kuin mä unohdan, niin seuraa tärkeä ilmoitus, nimittäin kohta alkavaa juhlanäytöstä ei saa valokuvata laisinkaan. Nyt tästä striimistä saatte ottaa kuvia ja maksimissaan minuutin pituisia videoita, mutta tosiaan sitten kun juhlanäytös alkaa, niin sit laitetaan puhelimet pois, eiks niin? Mutta nyt asiaan. Eli meitä kaikkiahan yhdistää Salattujen elämien 25-vuotinen historia. Ja koska te ihanat rakkaat ihmiset olette kasautuneet näihin elokuvateatterisaleihin, niin voisi suorastaan sanoa, että mehän olemme tämmöisiä salkkarikavereita. Ja eihän se nyt niin käy, että me synttäreitä vietettäisiin ilman, että me moikataan meidän kaikkia ihania salkkarikavereita. Elikkä nyt täällä meidän salissa ja kaikissa siellä saleissa ympäri Suomea, kun me kohta huudetaan NYT nyt, niin heitätte sinne oikealle puolelle yläfemmaa ja tarjoatte vaikka vähän kiveä sinne vasemmalle puolelle. Ja kaikki hurraatte ihan sairaasti ja moikkaatte toisianne. Koska musta on siistiä, että Salatut elämät yhdistää ihmisiä. Ollaanko valmiita moikkaamaan? Oikealle vasemmalle! NYT nyt! Kerta kaikkiaan käsiin kosketeltavaa, hienoa tunnelmaa. Mut hei, nyt toinen ihan samanlainen, mutta vähän vakavampi, koska mun mielestä on upeaa, että sarja on pyörinyt 25 vuotta. Ja mä tiedän, että joka salissa on joitain sellaisia henkilöitä, jotka ovat nähneet joka ikisen jakson. Niin nyt kun huudetaan kohta uudestaan nyt, niin sellaiset henkilöt nostavat kädet ylös ja kaikki muut taputtaa heille. NYT nyt! Mahtavaa! Nyt otettiin aplodit niille, jotka nosti käden ylös, mutta otetaan vielä isot aplodit kaikille meidän faneille. Kyllä, ja ymmärrättekö te nyt tämän faktan, että teidän takia me nyt juhlitaan täällä 25-vuotissynttäreitä? Oletteko te ymmärtänyt oikeasti sen? Koska ilman teitä ei olisi tätä tilaisuutta eikä olisi meitä tässä lavalla. Kyllä, eli kiitos siitä. Valtavan tärkeää. Me rakastetaan teitä. Okei, hei, meille tuli siis aivan valtava määrä näitä kysymyksiä. Nettikysymyksiä tähän kysymysvastaus Q&A:hin tuli varmasti tuhansia. Joten jos nyt ennustan, että meillä on 20 minuuttia aikaa, niin saattaa olla, en tiedä, mutta ehkä pari viimeistä sieltä peräpäästä jää kysymättä, mutta juuri sen takia me lähdetään pyörittämään tätä hommaa hirveällä vauhdilla eteenpäin. Kyllä. Mä heitän sulle heti nyt haastavan alkuun. Kerropas mulle, että mikä on ollut sun haastavin kohtaus tässä sun salkkarihistoriassa? Okei, mun pitää nyt niputtaa tähän Aki Nikkisen ja hänen äitinsä kanssa olevat kohtaukset. Ne oli valtavan haastavia. Kävin jopa haastattelemassa terapeuttia, että olisin päässyt vähän syvemmälle niin kuin tähän aiheeseen ja pystyisin tarjoamaan enemmän
faktista tietoa siitä, mutta ne olivat myös sitä palkitsevimpia kohtauksia mulle. Että oli aivan ihanaa näytellä tätä kamalaa elämäntilannetta äitini kanssa lävitse. Mutta hei, sitten seuraavaan kysymykseen. Moni kysyy myös, sekoitetaanko meidän roolihenkilöitä meidän todelliseen minämme, ja vastaus on se, että aivan varmasti sekoitetaan. Mihin ikinä me salakutelevat näyttelijät menemme, niin meitä kutsutaan joka paikassa meidän roolinimillä. Tiedättekö mitä? Se on ihan okei. Se, kun rakkaus välittyy sieltä ja rakkaus kohti sarjaa, se on tosi mahtavaa. Ja tietysti jokerina, jos muistatte meidän oikein nimen, niin tulee ehkä ekstra pistettä. Kyllä. Joo, siinä olet ihan totta ja oikeassa. Sitten vähän haastavampia kysymyksiä. Miksi Piilajakadulla on vain yksi kauppa, kahvila sekä majatalo? No, tämähän kuuluu tietysti sarjan tyylilajiin. Se on sitä kohotettua todellisuutta. Ja kuten meidän pari viikkoa sitten julkaistussa dokumentissa käsikirjoittaja Tarja Huhtala sanoi, että kyllä se vaan niin on, että jos se auto menee rikki, niin sehän viedään sinne Karin korjaamaan. Niitä ei pääse mihin. Se on just näin, ja mun mielestä jotenkin Pihlajakatu, se on kuin pieni kylä Helsingin keskellä. Et jos siellä jotain rikoksia tapahtuu, niin ne rikokset ratkotaan tietenkin Pihlajakadun oman poliisin toimesta. Musta se on tosi cooli. Mutta hei Monika, sähän näyttelet poliisia tässä meidän sarjassamme. Linda on poliisi ja Lindalla kuulemma keittää tosi usein jutut ja keissit menee tunteisiin. Niin, mitäs sä näin niin kuin siviilielämässä? Että käytkö sielläkin kovilla ylikierroksilla vai onko sun lehmähermot? No lehmänhermoista en tiedä ainakaan, jos kotiväeltä kysyy, mutta sanotaan, että kyllä mä pyrin harjoittamaan sellaista arjen optimismia ja sillä pääsee itse asiassa yllättävän pitkälle. Suosittelen kokeilemaan. Joo, ja tästä Pihlajakadusta vielä sen verran, että joku tiedusteli, että miksi nimeksi valikoitui Pihlajakatu. Sen nimistä katuahan Helsingissä ei oikeasti ole, ja se The Talo ja The Rappuhan sijaitsee siis Huvilakatu 23. Anteeksi, mun on nyt pakko keskeyttää. Käsi ylös ne, jotka on joskus asuneet Huvilakadulla. Sori. Näin. Oli pakko. Joo, no, just näin. Elikkä mutta se fakta siitä. Ja sanoisin, että Pihlajakatu nimessä siihen haluttiin ehkä vähän tämmöistä luontovilahdetta. Kyllä, ja varsin kaunis kadun nimi se onkin. Ja sitten meillä on hirveästi kysytty, että kuka keksii meidän jaksojemme nimet? Ja tää porukkahan on tietysti meidän valtavan lahjakkaat ja ihanat käsikirjoittajat, joita on yli 20 kappaletta. Ja nyt heille raikuvat aplodit. Hienoa, että ne on tosi makeita ja luonia ne jaksojen nimet. Tsekatkaa joskus. Kyllä, kaikkihan lähtee siis käsikirjoituksesta. Ja tiedätkö, sulta haluttiin myös kysyä tosi paljon sitä, että millaista on näytellä pahista? Ihan järjettömän siisti. No siis todella jees. Onks Nikkinen boss? Meitsi täällä kalastelee omaa pussiin. Koko ajan tulee. Hyvä, missäs me mennään? Ai niin hei, meille tuli siis aivan valtava määrä kaikenlaisia kysymyksiä ja osa oli niin vaikeita, että niihin ei ehkä ihan pystytty vastaamaan. Ja yksi esimerkki tällaisista oli, että kuinka monta nimettyä roolia sarjassa on ollut koko tämän historian aikana. Ja IMDb vastasi kysymykseen, että 1300, joka on aikamoinen määrä. Mutta nyt kun rooleista puhutaan, niin hyvät naiset ja herrat, on aika kutsua meidän tämänhetkisen TV-sarjan rakkaat kollegat lavalle. Kyllä, tervetuloa! Ja ensimmäisenä Esko Kovero! Ja heti pölyyn Hanna Kinnunen! Jarmo Koski! Oona Kare! Konsta Hietanen! Pete Lappu! Tommi Taula! Jarkko Miettinen! Timo Jurkka! Emma Nopanen! Axel William! Tiia Elke! Elmeri Ylärautio! Maarit Loussa! Teemu Lehtilä! Sami Some! Ronja Alatalo! Levita Susi! Sofia Lehtinen! Johanna Anttila! Raimo Grönberg! Miska Haakana! Esko Eerikäinen! Anna Rimpelä! Aina Pampani! Otto Mäkelä! Tiia Bäckström! Tuuli Mattila! Vivi Wahlström! Sansa Tuomala! Ja viimeisimpänä, mutta ei vähäisimpänä, Tuure Taskinen! Ihan mahtavaa nähdä teidät kaikki täällä, rakkaat kollegat. Minusta tuntuu, että me olemme aikatauluja. Meillä on kiire. Tuossa on tuottaja, joka uhkaa minua aseella koko ajan, että suoraan kysymyksiin. Esko Kovero, mitä
Ismon makkaraleivät sisältää? Aloitetaan tärkeimmästä. Siinä on se leipä, sitten siinä on vähän levitettä, joka on tietenkin voita. Ja sitten siinä on semmoista mustaa lenkkimakkaraa ja 2 latua porkkisinappia. Järjettömän kova. Sitten miltä tuntuu näytellä Suomi-television jo legendaksi muodostunutta hahmoa? Hito hyvältä. Just näin. Otetaan väliapuja. Ja sitten vielä viimeinen koe. Mikä saa motivoitumaan aina uudelle kaudelle Ismana? No tää on niin hyvä sarja, että tänne tulee ihan mielellään ja hyvät työkaverit, hyvät käsikirjoittajat, hyvät tekniikat, kaikki hyvät. Ketään unohtamatta, ketään lisäämättä ja tietenkin te rakkaat fanit. Ihanaa, kiitos Esko. Hanna, siirrytään tälle puolelle. Mitä mieltä sä oot Sallan persoonasta? Onko teissä muuten jotain samaa? Vastaa samalla molempia. En tunnusta ainakaan. Sallahan on semmonen vivahteikas vähän niinku paukkukarkki, että päältä makea, mutta kun laittaa suuhun, niin räjähtää. Oho. No vastasitko sä jo? Niin, onko teissä jotain samaa? No mä luulen, että ihmiset haluaisi hirveästi kuulla, että me ollaan ihan samanlaisia, mutta valitettavasti mä oon paljon tylsempi, paljon hitaampi ja paljon rauhallisempi. Hyvä vastaus, kiitos. Jarmo Koski, miltä tuntuu aina välillä palata näyttelemään Salattujen elämien pihlaajakadulle Seppoa? Se tuntuu ihan hyvältä, paitsi että siellä on ihan outoja ihmisiä, mutta onneksi ne tuntee minut. Hienoa, eli olis tää vähän niinku vastaus, että onko se vähän niinku kotiin palaisi? Joo on, paitsi että siellä on outoja ihmisiä. Joo, ollaanhan me siellä kovenkaan kuitenkin. Joo, mutta ette muun kanssa. Mekin ollaan outoja ihmisiä. Kiitos Jarmo. Se on totta. Sitten siirrytään tälle toiselle puolelle. Oona Kare, hei, jääkö rankat juonenkäänteet pyörimään mielen vapaa-ajalla ja miten sä toimit, jos näin käy? Totta kai roolihahmoaan kohtaan tuntee empatiaa, mutta ei ne jää mieleen pyörimään. Viimeistään siinä vaiheessa, kun lähtee pitkälle hikiselle lenkille, niin kaikki katoaa mielestä. Hyvä vastaus. Mahtavaa. Hei, nyt meillä on täällä kysymys kaikille näyttelijöille. Tää on tyyliin käsi ylös tai ei. Ja kysymys kuuluu, oletko koskaan nukkunut kuvauksista pommiin? Kerran. Ja nyt mun on ihan pakko sanoa, että Konsta Hietanen, olisiko sulla jotain sanottavaa? Hän ei sille, mä vihjaisin jotain. Hetkinen Konsta, oliko sulla käsi ylhäällä äsken? Ei ollut käsi ylhäällä. Johtuu mistä? Mä en ole kirjaimellisesti nukkunut pommiin. Koska sä et ole nukkunut. Olen tullut muista syistä myöhässä tai ollut vaikka väärällä paikkakunnalla, mutta en ole nukkunut pommiin. Loistavaa. Hei, pienet Konstalle! Meillähän on valtava hyvä motivaatio, aina välillä paikoja sattuu. Se on just näin. Hei, sitten otetaan toinen tämmönen ryhmäkysymys. Ja vastataan tähän erittäin lyhyesti, mielellään yhdellä sanalla. Oletteko te valmiita? Kysymys kuuluu, jos et olisi näyttelijä, mikä olisit ammatiltasi? Teemu, ole hyvä. Opettaja. Oh my god. Kätilö. Pappi. Ohjaaja. Toimitusjohtaja. Puutarhuri. Kuvataiteilija. Sähköasentaja. Oho. Mä olisin varmaan palomies. Ja mä olisin poliisi. Uskokaa tai älkää. Oho. Lastenlääkäri. FBI-agentti. Tällä hetkellä sulkapalloammattilainen. Todennäköisesti metsuri. Mä varmaan haluaisin olla ohjaaja, todennäköisesti kirves. Turkulainen katutaiteilija. Mä oisin todennäköisesti muusikko. Kahvilatyöntekijä. Ja takarivi. Vivi, ole hyvä. Kyllä mä olisin ole rikostutkija. Varmaan psykologi. Mä oisin Batman. Mä olisin yksityisetsivä. Mä olisin varmaan perunamyyjä tai OnlyFans-malli. Hajuvesiä.
Näpistelijä. Ehdottomasti haskikoiran pentu ja hoitaja Lapissa. Mä olisin varmaan neuropsykologi. Mä olisin koripalloilija. Mä olisin varmaan stripparit ja radiojuontaja. Mä olisin Lady Gaga. No siis mä haluaisin olla Konsta Hietanen. Mahtavaa. Hei, saadaan Pete Latulle nyt jostain yksi mikrofoni täältä Kove ojentaa. Hienoa, hei. Kiitos. Moi Pete. Moi. Pete, mikä on ollut salkkariurasi kohokohta? No me tehdään niin hienoja kohtauksia päivästä toiseen, että jokainen uusi päivä on aina kohokohta. Hienoa. Toinen tiukka kysymys. Onko salkkareissa milloinkaan vietetty perinteistä joulua? Ainoa tilaisuus, joka mulle tulee mieleen, on muistaakseni vuodelta 2001, jolloin... Eikö? Mä olen väärä. Ei kun se on keräännyimme Lappiin ja Eikö? Ei. Ei ole juhlittu, kuulemma. Iskä tietää. Näette, kun Kesko Kovero murentaa poikansa. Live-lähetyksessä. Kiitos, Kesko. Mahtavaa. Seuraavaan kysymykseen. Tommi Taurula, tämä tulee sinulle. Millaisia eroja ja yhtäläisyyksiä salkkarityössä sinun mielestä on, kun vertaat eri vuosikymmeniä salkkarituotannossa omalla kohdallasi? Eipä juuri mitään. Kari vaan vanhenee siinä vuosien varrella. Selvä. Sitten tulee toinen kysymys. Mikä on ollut mieleenpainuvin kohtaus, jonka olet näytellyt salkkareissa? No kyllä sä sen tiedät. Kaikki mitä Kari korjaamolla tapahtuu on mieleenpainuvaa. Hyvä Tommi. Seuraava kysymys on Jarkko Miettiselle. Kun Noel on niin juonikas ja ilkeä, totta kai näyttää olemaan hänen puolellaan, mutta tuntuuko joskus siltä, että sun oma mielipide jotenkin vaikuttaa siihen ja miten sä niinku koet, että, koska totta kai sä haluat olla sun roolihenkilön puolella, mutta mitä ajatuksia tästä? Niin, kaikki hajuttomat, värittömät, mauttomat roolit ja kädenlämpöinen näyttelijän työ saa mun ihon kananlihalle, mutta niitähän ei tässä sarjassa ole. Mutta paljon mieluummin kuin sellaista, niin mä esitän henkilöä, joka tulee teidän uniin tai painajaisiin. Okei, seuraava kysymys tulee Timo Jurkalle. Oletko valmis? Kerro joku salaisuus, mitä katsojat eivät välttämättä tiedä salkkarikulissista. Joku salaisuus. Ihan mikä vaan. Niin. Jota katsojat ei tiedä Lassen roolista. Suomalaista sä oot kova kuorsaama siinä naapuripukkarissa. Aika hyvä. Tää pitää paikkansa. Sehän on kollegat monta kertaa kuullut. Että, silloin kun mä näyttelin Teemun kanssa, meidän piti vaihtaa jotain elimiä. Ja se oli pitkä kohtaus. Mä nukuin siitä 2 tuntia. Leikkauspöydällä, oliko näin? Kyllä, se piti faktaa, sit mut potkittiin herälle, koska mä kuossasin. Ja mä häiritsin kuvauksen. Tällaista meillä tuotannossa. Hei, aplodit. Timo Jurkka, hyvät naiset ja herrat. Okei, hei. Sittenhän meillä on vuorossa taas yhdellä sanalla vastaustyyppinen kysymys. Eli kaikki mistä varmaan tietää, että Esko Kovero on ollut aina koko sarjassa ihan alusta asti ja jatkaa edelleen, mutta muut. Teille kaikille, montako vuotta olet ollut mukana Salatut elämät -sarjassa? Arno Amo täyttää tänään 20 vuotta. Ja itse 15 vuotta Teemuna. Tää on Jutan juhlavuosi, eli 10 vuotta mukana gameissä. Eeva on samanikäinen kuin Jutta, eli 10 vuotta. Mä olen näytellyt 5,5 vuotta. Reilut 5 vuotta. Tää tuli niin äkkiä. Mä sanoisin, että 2 + 12 tai 13. 13. Oho. Mä olin 13 vuotta, mutta ollut poissa jo ainakin 7, jos ei 8. Oi. No joo. No niin, Aki. Siis Aki Nikkinen on ollut sarjassa mukana 12,5 vuotta.
Tai Sami Uotila on näytellyt Aki Nikkistä 12,5 vuotta, mutta jotenkin mulla on itselläni semmoinen tunne, että Aki Nikkinä on ollut kuitenkin läsnä 25 vuotta. 8 miinus pari vuotta siinä. Mulla tulee ensi vuonna täyteen 20 vuotta siitä, kun mä oon tullut sarjaan, mutta mä oon ollut 10 vuotta välissä pois, eli 10. Mutta siis se on ihan mahdotonta, kun mä oon niin nuori, mutta kyllä se vaan niin on. Mä oon hirveän huono ollut matikassa aina, mutta mun mielestä se on jotain 4. Ja 4 vuotta olin aiemmin ja nyt tästä jatkuu sitten. 4. Veikkaisin 15 vuotta. Sama. 15 jotakuinkin. 3,5. Mulla tulee pian täyteen 4 vuotta. Ja jos mä oikein muistan, niin 3,5 kanssa. Mä komppaan Oonaa tässä tällä mun 5 matikalla, niin mä sanoisin, että mä oon ollut about semmoisen 7,5 vuotta. Mä oon mun vastauksesta aika varma. Vuoden. Vähän reilu 1 vuosi. Vaikea sanoa, koska mä oon piipahdellut 12 vuoden ajan, mutta en tosiaan putkeen ollut. Hieman yli vuoden. 3 vuotta jo. Aika lailla 1 hienon vuoden. Toinen hieno vuosi. Kohta 4 vuotta. 7 hienoa vuotta. Pari vuotta, josta mä oon ollut 6 kuukautta katkolla, mutta hyvät näyttää. 4 vuotta, mutta vuoden olin ostamassa smetanaa. Kaikkineen päivineen suurin piirtein 6 vuotta. No niin, loistavaa. Ja sitten mennään takaisin yksilökysymyksiin. Emma Nopanen, missä päin hän? Moi! Hei, sun roolihenkilö on aina ollut niin valtavan hurmaava, iloinen ja pirskahteleva, niin minkälaista on ollut yhtäkkiä näytellä todella vihaista, pettynyttä ja surullista hahmoa? Se on ollut itse asiassa ihan tosi kivaa vaihtelua ja siinä on päässyt haastaa itseään ja siinä on myös päässyt tutustumaan sen roolin eri puoliin, niin se on ollut tosi mielenkiintoista, olen tykännyt. Mahtavaa. Kiitos Emma. Aksel, onko sulla mikki kourassa? Hyvä. Oletteko te näyttelijät keskenään paljon tekemisissä kuvauksien ulkopuolella? Tällainen kysymys on sulle. No mä en muiden puolesta osaa vastata, mutta mä olen. Mulla on ilo ja kunnia kutsuu esim. Emmaa ja Tiiaa mun todella hyväksi ystäväksi ja tuotantoryhmästä myös Veeraa. Me ollaan Tiian kanssa silleen, että me soitellaan lähes joka päivä ja jopa meidän perheet on ystäviä keskenään ja se on niinku maailman upeinta. Hei, otetaan tälle pienet aplodit. Ja otetaan Veeralle meidän näyttelijäkoordinaattorille vielä pienet aplodit. Hän on meidän kaikkien ystävä. Okei, sitten seuraava kysymys Tiia Elgille. Tiia, mistä sä... Hello. Täällä. Joo, onko täällä? Tämä menee hyvin. Mistä saat eniten voimaa näyttelijän työhösi, vaikka välillä saatte myös aika rankkaa ja negatiivistakin palautetta? No se on varmasti semmoinen oma sisäinen palo tähän hommaan, niin se antaa voimaan ja totta kai sitten tämä mahtava työyhteisö. Niin tämähän on hurmaava piirre, että tavallaan niin kuin Tialle ollaan vihaisia, mitä roolihenkilö tekee. Se on sellainen asia, mitä mä en ole ihan hiffannut, mutta se ehkä kieli jotain sarjan voimasta. Ja näin. Mennään seuraavaan. Tiia, onko helppo irtautua roolista työpäivän jälkeen? Se riippuu mitä tämän kysymyksen ajattelee. Mulla ei mene Eeva ja Tiia sekaisin, eli kun lähden töistä olen Tiia. Mutta pitää sanoa, että kyllä mullakin menee välillä Eevan seikkailut ihon alle. Esimerkiksi silloin, kun Eeva vähän teki ikävästi omalle tyttärelleen, niin kyllä minuakin harmitti näyttelijänä ja äitinä ja ihmisenä tämä homma. Hienoa, kiitos. Yes. Sitten Elmeri Ylärautio, täällä on tullut sulle tämmönen kysymys. Onko tämä sinun unelmasi? Ehdottomasti ainakin yksi niistä, jos ei pelkästään se. Muusikko on toinen. Noniin, kiitos. Se oli lyhyt ja ytimekäs. Ja sitten mulla olisi täällä kysymys ihanalle Maarit Poussalle. Hei Maarit, onko mikään kohtaus tai tapahtuma sarjassa ollut sulle itsellesi silleen henkilökohtaisesti koskettava niin, että sitä on ollut jopa niinku hankala tai jotenkin erilaista näytellä?
No, mä oon salaromantikko ja lähdin tosi mielellä näyttelemään kohtausta, jossa Jutta ja Ismo oli sopinut tapaavansa meren rannalla, mikäli haluavat jatkaa suhdetta toistensa kanssa. Ja koskettava ihan kirjaimellisesti siitä kohtauksesta tuli, koska silloin Munkkiniemen rannassa satoi semmoista jäätävää tihkua vaakatasossa, tuntuu niin kuin neuloja heiteltä silmämuniin. Ja se teki siitä ihan kirjaimellisesti hyvin koskettavan näytellä siellä kaihoisasti odottavaa Juttaa, joka odotti prinssiänsä saapuvaksi. Ja kyllähän se saapuikin sieltä. Se oli koskettava. Kiitos. Kiitos Maarit. Hei, otetaan tähän loppuun vielä yksi kysymys meille kaikille. Ja samalla tavalla niin kuin äsken Mikki kiertämään. Kaikki yhdellä sanalla. Kenen kanssa menee helpoiten pokka? Kuka aloittaa? Annas Teemusta menee taas. Gunnar. Pete. Emma. Vivi Wallström. Römppäili Raimo. Maarit Poussa. Esko Kovero. Peili. Mulla on tämmönen kaveri kuin Markus, eli Andrei Sandberg, joka oli aluksi mun vastanäyttelijä. Nykyään mä en hirveästi kohtauksissa repeile, mutta muuten sekoilen tosi paljon, kun mä teen siellä kohtauksia. Eli mikä sun vastaus on? Siis Markus, Andrei Sandberg. No niin, justi. Okei, mä jatkan tästä Timo Jurkka. Kyllä munkin on pakko sanoa Timo Jurkka. Miska Haakana. Teemu Aaro. Timo Jurkka. Markku Pulli. Timo Jurkka. Ehdottomasti Sami Sove ja Konsta Hietanen. Sami vähän huijastus, että kyllä mä aika paljon naurataan tossa setissä, että kyllä mulla Samin kanssa menee pokkaan. Sana. No Poussa, Maarit ja Emma Nopanen, ja varsinkin jos ne on duona siinä niin kuin kummatkin kohtauksissa. Ei tuu mitään. Samsan kanssa. Emma Nopanen. Konsta. Mun pitää komppaa Oonaa ja sanoa Oona Kari. Jarkon kanssa. Kyllä ne on nämä nuoret täällä. Varmaan Sampsa. Aidan kanssa. Ulla Taalasen. Eskon kanssa menee, mutta romantiikka mä enemmän Peten kanssa. Sofia, Elmeri, Sami. Se on oikeastaan ihan sama kuka näyttelijä, mutta jos Kimmo Mäkinen ohjaa, niin silloin niin hyvät läpät, että naurattaa ihan koko ajan. Otetaan Kimmollekin pieni. Kyllä se on toi Amandan perhe ja myös Laiteloilla. Mahtavaa. Hei, nyt me siirrytään tämmöiseen viimeiseen spesiaalitoivomukseen, josta on tullut satoja, jos ei tuhansia toiveita. Se liittyy Teemu Lehtilän Aaro-hahmoon ja hänen tämmöiseen klassiseen sloganiin, jota on toivottu valtavan monta kertaa. Niin Teemu, ole hyvä, voisitko antaa näyttää mallisuorituksen? Hetki pieni. Paula, Paula, Paula. Hei, ihanaa! Nyt ilmeisesti näyttää siltä, että meillä alkaa aika olla pikkuhiljaa lopuillaan. Mä voisin ensinnäkin kiitokset kaikille näyttelijöille. Kiitos rakkaat kollegat. Hei, kiitokset teille kaikille siellä saleissa ympäri Suomea. Ja kiitos tänne Aisen saliin. Valmistautukaa tulevaan juhlajaksoon! Ja vielä nyt muistutan niistä puhelimista, eli laittakaa ne nyt tässä vaiheessa pois. Ja nyt on tosiaan alkamassa Salatut elämät 25-vuotisjuhlanäytös. Olkaa hyvät ja nauttikaa. Mahtavaa. Let's do this. Kiitos. Paula, Paula.
Paula. No niin, puhelin pois. Pois. Otetaanko vielä kerran aplodit meidän näyttelijöillemme? Kiitos hyvä yleisö. Sen verran tietoa, tuolla on vielä fanituotekauppa auki kello 21 asti toisessa kerroksessa. Kannattaa mennä tutustumaan. Ja sitten teille, jotka voititte Meet and Greet kisassa, on kädet ylös, ketkä voitti? Yes. Jääkää istumaan, odotetaan, että sali tyhjenee ja ruvetaan sitten hommiin pienen hetken jälkeen. Kiitos kaikille.